Terve. Sitten avataan tää ensimmäinen laatikko, mikä tuli matkahuollosta ja katsotaan nyt, saadaan mä tästä videosta mitään selvää. Vähän noin kattovalot on huonot, kun on tuollaista loistoputkea, niin sit tulee vähän keltainen tuosta videosta. Katsotaan, mitä mä saadaan aikaiseksi. Ja avataan ja katsotaan, mitä tää on syönyt. Mikäs työ siihen? Jes, elikkä mattoveitsi. Siinä on kuitti. Laitetaan kuitti sakkana tuohon. Sitten pakkausmateriaaliin. Paperiin. Paperia pahviin ja styroksia. Jereen. Vielä löytyy. Elikkä mä nyt ostan vähän tälleen ripottaen tätä tavaraa, kun veronpalautukset minun valtiolle lainaamani rahat ovat vielä matkalla. No niin, elikkä tästähän nyt voi päätellä sitten, että mikä on kyseessä. Eli tää on MechPuristin, tää on tää Marksman Puristin. Ja siinä on sen alusta. Siinä on itse kampe. Mä nyt otan nämä kaikki, mitä täällä on. Esitellään sitten. Noin. Elikkä sellaiset tavarat. Otetaan taas tuosta jalustasta sitten. Luonnollisesti purkuvasara tarvii olla. Aika jämäkän tuntunen Hornerin purkuvasara. Sitten ostin hyysyn nallipohjan puhdistussetin. Kolmoneks tää oli? Joo, ei kun ykkönen. Eli tää on Hornadyn hyysyn pidin, mutta tää on 308. Ja sitten ostin Hornadyn pätkii hyysyrasvaa, joo, kyllä. Noniin, on tässä oikeekin mattoveitsi. Nyt tähän me availlaan tämä. Elikkä Mech Marksman. Aika järeet tavaraa. Suht painava. Tää yhteispaino oli näillä kaikilla tavaroilla niin 12,5 kiloa. Elikkä se laitetaan sitten siihen ja siinä tuli kaikki mutterit sitten vielä mukana. Ja boltit. Noin, tyhjä. Eli tämä latauslaite toimisi ilman tätä jalustaakin, mutta sitten pöytä ei saa olla tällainen, että missä on tää. Se pitäisi olla niinku tällainen lippa tässä pöydässä. Mut joo.
Katsotaan mitä tämä on sitten syönyt. Nostetaan tuo vielä tuosta sivulle. Katsotaan latauspuristi. Siinä on nyt jonkunnäköisiä. Tässä on varmaan nallien keruukaukalo. Astia. Kampi. Tukevan oloinen kampi. Tippu tää mun hieno käyntikortti näköjään tuohon. Siinä on ohjeet. Made in jenkit. Et olisiko tää? Ui, kun painuva. Noniin, laatikko tyhjä. Noin. Tää on nyt ensimmäinen unboxausvideo laatua on minulta. Sinne voi laittaa kommenttia sitten, että kannattaa näitä tällaisia tehdä lisää. Eli hyvässä pahvissahan se on. Otetaan tää nyt vielä tohon. Se on vähän tällainen säilyttäjä. Otetaan se siihen vielä. Okei, elikäs. Jalusta. Ja sitten meillä on tämä itse puristin. Jalustassa on 3 treijät puristinta varten ja samat löytyy täältä. Niin. Ja sitten kutakuinkin näin. Oho. Kutakuinkin näin. Joo. Kampi tulee sitten keskelle ja sen saa käännettyä kummin vaan päin. Noin. Sellainen setti nyt tuli tällä kertaa ja tavaraa on nyt tulossa vielä tässä lisää. Että saadaan täydellinen, muun muassa ruutivaaka tulee ja tietenkin ja ruutiannostelija. Mut katsellaan niitä sitten tuonnempana. Tai todennäköisesti tässä samassa videossa, mutta kuvataan se sitten eri kerralla. Mutta tosiaan, siinä on nyt latauspuristin ja sillä aletaan tekemään patruunoita. No juu, myöhäisiltaa. Tai mitä tää nyt onkaan. Rupesin laittaa mekin latauspuristetta nyt sitten kasaan tosta ja aika järeä on puristi ja mut joo, niin mek puristi ja lyö se tähän jalustaan kiinni. Mä laitan noin pultit tosta läpi ja se meinaa keikkaakin tosta. Sen verran painaa, niin lyö pultit kiinni. Se kiristi sen. Sitten katsotaan vielä, että se on suorassa vielä ennen kuin se vetää kiinni kunnolla. Tuossa vanhan Reddingin reijät ja
eturuuvit menee tähän kakkosneloseen, mikä on tässä. Sen pitää laittaa puuruuvit ja noin läpiruuvit sitten noin, mutta eihän tosta saa menemään kuin yhden kohakkain vanhaa reikää. Pistetään se vaikka tuohon kohtaan sitten. Hyvältä vaikuttaa. Ja kokeillaan tuota hylsyn pidintä, miten se sattuu tuohon. Eli tässä on tää jarru. Noin. Tämä pitäisi uida vapaasti tossa, niin kuin se tekeekin. Ehkä siitä vaan. Tämä on hyvä. Tästä pääsee niinku hyvin joka suunnasta. En tiedä, pitäisiköhän tää olla kumminkin tää kahva tässä keskellä vai tää sivussa. No ehkä se selviää tossa käytössä sitten, että miten se on hyvä. No joo, vielä lisäys äskeiseen. Eli täällähän on tää hallin keräyslaatikko. Hallin keräyslaatikko, ja mehän saadaan se nyt sitten tästä kätevästi katsottu, että mihin kohtaan tää tonne taakse laitetaan, kun toi on vielä pöydässä kiinni toi meidän puristiin. Mutta, eli kaikki järjen mukaan se tulee tänne taakse. Elikkä nalli, kun tähän supistusholkkiin se poistaa nallin tietenkin. Täällä on tää reikä, mitä kautta se tulee se nalli pois. Ja sehän tulee tänne. Onks tää nyt ihan oikein? Toi se on. Ja nyt sen saa näin. Elikkä tuolta se tippuu sitten tähän lokeroon, mistä sen saa sitten roskiksi. Se on hyvä systeemi. No, laitetaan sitä paikalle tähän. Sitten puikolla pieni jälki. Sitten porakone ja poran terä. Kutosen reikä. Meni isompikin. Seiskan reikä. Joo. Sillä vedetään. Tuohon mä en porakkaan niin iso vedän näihin. Niin tulee läpi reikä. Sitten vähän imuria. Hyvin järeetä. Hyvin järeetä.
Mä voisin mennä tuohon etupuolelle. Noin. Sitten siellä toiselle puolelle. Nyt on jämäkästi. No niin, pari pakettia on tullut taas lisää näitä latauslaitteita ja katsotaan mitä nämä paketit on syönyt. Avataan tämä pienempi nyt. Tai ensin tässä on hyysyn trimmeri, eli millä saa tehtyä noin viisteet sitten hyysyn, mihin luoti tulee. Hornedyn tuote. Semmonen, laitetaan se sivuun hetkeksi. Sitten on kaksi pakettia. Otetaan tää ensin, tää pienempi käsittely. Täältähän meiltä paljastuu sitten vaaka. Elikkä vaakaahan aina tarvitaan kun ruudin mittaamiseen. Mulla on vielä yksi paketti tuloillaan sitten ja sehän tulee sitten vähän myöhemmin tossa, kun tulee niitä veronpalautuksia ja muuta, niin siinä on vielä aavistus sijoitettavaa vielä, että se on vähän arvokkaampi setti. Nyt ei ole ihan vara kaikkia kerralla ostaa, mutta kaikki aikanaan. Tästä pitää sisällään. Eli tää on niin kuin Generation 3. Tää tuli tyhjäksi. Kuitti sieltä löytyy. Semmoinen roskia. Eli tää on Generation 3 vaaka. Siinä on pannu, ruutipannu mukana. Sekä tarkistuspaino. Ja tietenkin itse vaaka. Noin. Ja tääkin on Hornedin tuote. Avataan sitten toi isompi paketti. Jännitys tiivistyy. Elikkä meillähän on täällä materiaalia roskikseen. Kuitti. Ja tässä on taas hyysyn nalli. Nallipesän puhdistusväline. Iso ja pieni. Saa pyöräytettyä nallinpesän puhtaaksi. 308 uudet holkit. Eli nämä oli siinä kimppavehkeissä. Meillä oli yhteiset nämä ja ne nyt meni sitten sen mukana sen. Meni sen latauslaitteiden mukana sinne kaverille, kun se minulta sen osuuden osti. Mutta nyt on uudet sitten
nämä. Ja näitä nyt varmaan tulee eniten käytettyäkin, että nämä 308 ja sitten varmaan eniten ladataan. Sitten löytyy Lyymannin öljyämisalusta, eli siinähän pyöritellään sitten hylsyt öljyiseksi. Sekä RCBS:n hylsyn pidin. Siinä on useammalle hylsykoolle. Ja tässä on sitten viimeisenä käsinallitin. No niin, eli tää käsinallitin on nyt sit sellainen laite, mikä on kans niinku vähän niin uutuustuote sillä tavalla, että tähän ei enää tarvi näitä hyysyn pitimiä erikseen. Eli tää on universaal malli, eli tähän menee kaikki hyysyt sitten kaliperista riippumatta. Siinä on edistystä siihen. Laitetaan sitten hylsyt, nallit paikalleen ja aletaan tekemään tällainen systeemi. Joo. Sen sisällä on sitten vielä, paketissa on vielä sitten tässä on niinku eri hylsyille sitten hylsykoolle sitten eri nämä puristimet ja näin, että laitellaan sitten paikalleen. Jees. Oliko siellä vielä mitään muuta tuolla? No niin, muuten se onkin sitten tyhjä laatikko. Eli siinä sitä nyt sitten on tavaraa ja vielä puuttuu osa. Mulla tulee se automaattiruutiannostelija vielä ja sitten vähän erilaisia holkkisysteemejä tuohon, tai sellaiset pikaholkit tulee tuohon ruutipuristimeen, että niitä ei tarvitse kierrättää aina koko kierrettä alusta loppuun. Ne lähtee automaattisesti sitten pois tai helposti pikana pois. Mutta se siitä. Tällaiset tavarat tällä kertaa tuli nyt sitten ja odotellaan lisää. No juu, nyt on tavaraa sitten tullut lisää ja viimeinenkin paketti on perillä. Eli tää Sargemasteri, Sargemaster laitti, miten se nyt ikinä lausutaankaan, niin se tuli tossa, se on aika hyvän oloinen laite. No ite en oo tätä omaa vielä edes käynnistänyt ja laittanut ruuteenkaan kertaakaan sisään, että otin vaan sen boksista pois ja laittelin osat paikalleen. Sitten tietysti tumbleri. Smart Reloaderin tumbleri SR787 malli. Varmaan asiansaajaa. Sitten on vielä tämä hyysyn trimmeri. RCBS:n trimmeri. Ja tässä on myös tämä ominaisuus, niin kuin on siinä nallittimessa. Eli tänne saapii minkä hyysyn vaan sitten lyötyy kiinni ja hyysyn kannat menee sitten niin kuin pitää. Elikkä täällä on kampi vielä, millä se sitten
tämä kampi tulee tänne ja mäkäset liikkuu sitten, kun kammesta kääntää. Tähän mulla on vielä suunnitteilla ostaa sellainen 3.8 sattuvani kara, mikä, missä on niin kuin sitten viisteitten tekevä ominaisuus, eli se kun pyöräytät tota hyysyn oikeaan mittaan, niin se tekee samalla viisteen hyysyn sisäpuolelle ja ulkopuolelle, ja tota, sellainen on vielä hankintalistalla, ja tota, näin. Mutta sellaiset tavarat pääpiirteittäin. Sitten otin näitä tuota Hornadin näitä, laittaa kuvan siitä tuotteesta tuohon videon johonkin laitaan. Ja tuota, eli näitä tällaisia pikalukkoja, mikä pyöritetään tähän holkin kierteeseen. Ja minäpäs näytän tuosta vähän lähempää, että miten se homma pelittää. No juu, eli on kyse tällaisesta järjestelmästä. Tämä on Hornadin Lock and Load. Tai mikä nyt oli nimeltäänkään. Mä laitan tuohon tuota vaikka kuvan siitä. Mutta supistusholkkiin tulee tällainen adapteripalikka kiinni. Puristimeen tulee toi. Tossa on sen alkuperäinen kilke, missä se, mikä siinä on ollut, missä on tiheä pitkä kierre, ja nyt sitten tota, välttyy ton kierteen veivaamiselta, että näitä saa nyt aika nopeasti vaihdettua nyt sitten eri holkit paikalle ja pois paikalle, että mielestäni ihan järkevä systeemi. Tuossa on vielä sitten tämä hyysytrimmeri nyt vähän valmiimpana. Teen siihen tuollaisen palikan, että sen saisi nostettua pöydältä pois ja takaisin pöydälle ja näin poispäin. Tuo on tosiaan, tota, oli tarkoitus se sellainen viiste, mikä se nyt on nimeltäänkään, se viiste, kun tota, palikka hommaa, että sit se tekee kolme työvaihetta yhä kertaa, kun hylsyn lyhennät, niin se viistää sisäpuolen ja ulkopuolen hylsystä. Jonkun verran on nyt hylsyjä tullut dumpleroituu. Elikkä tässä on tää dumpleri, minkä mä ostin myös, ja tota, hyvin tulee kirkkaita hylsyjä sen kanssa. No niin, se oli sellainen unboxaus. Sitten nämä nyt oli unboxailtu nämä viimeiset tavarat tästä, ja niin nyt ei ole vielä ihan hirveästi tosiaan niin kerennyt näitä videoita tekemään, eikä niinku oikein mitään muutakaan tuota lataushommeleita tässä. Tää on vähän kiirettä pitänyt, mutta jos tässä nyt sitten vähän olisi taas aikaa ja näin, niin tuota, perehtyisi sitten taas tähän hommaan enemmän. Mutta joo, ei mitään muuta kuin tuota, palataan taas seuraavalla videolla ja laita kommentti alle, jos tällaiset lätinät kiinnostaa. Ja jos ei kiinnosta, niin siitäkin voi sitten mainita yläpeukkuun tai alapeukkuun laittaa, niin tietää vähän, että kannattaako tällaisia unboxausvideoita esimerkiksi tehdä. Mutta pidemmittä puhetta, niin palataan taas seuraavalla videolla, ja kuumia piippuja. Näkemiin.